Moi kaikki. Tänään sit pelataan vähän Agariota. Vähän niinku ihan kuka vaan. Noin. Pelaillaan sitten sitä. Jos teisit on joskus toiveita, mitä mä voisin pelata, kirjoittakaa se alas chattiin. Sitten mä tiedän, mä käyn nyt katsoos niitä joskus. Kyllä. Noniin. Laitetaan vaikka Obama. Noin. Vähän lagaa. Niin. Nyt se sujuu. Yes. Älä tapa. Vittu. Jää, syödään toi homo. Vittu. Jes. Eikä löystä karvasen pallo. Karvasen. Helvetti, se on ihan karvanen. Onks mä sokea vai muuten vaan tyhmä? Se on ihan karvanen. Ota hienosti. Toi niin splittaa meitsi. Ei splittaa. Halleluja. Selvisin kaameasta jutusta. Ei voi olla totta. Noin. Ensimmäinen pallo. Jee, päästään pallomereen, isoon pallomereen. Joku kilometrin pituiseen pallomereen saatana. Ja siellä on kaveri, autetaan vähän sitä noin. Syö! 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 Oh shit! No niin. Joo. En mene. En mene. Ei. Jokkis on se. Meikä vetää. Mä menen tänne isomman luokse. On turvassa. Hyvä. Tapa se. Fucker. Fuckeri. Saatana. No ei siitä olisi antanut palloja. Sulle. Yritetään frendejä jonkun vähän mua. No hohoja. Tyhmä. Tos. Hui. Ei itse.